niitä voida ottaa. Joo, kiitoksia katsojille. Tuossa saatiin Helin päivitys. Joo, hyvä. Tosi hyvä. Oho! Oi. Tossa meni sitten nurin. Oliko Sundby? Oli. Kyllä. Oi, miten tuossa Sundbylle kävi pahasti. Toivottavasti ei sattu. Ei oo. Kelkan kanssa. Ihan liian lähelle, kelkka tuli liian lähelle. Toi vaara on aina olemassa. Tuollaisia tilanteita ei saisi tulla tietenkään, mutta se on taito myös ajaa moottorikelkka ihan sama kuin maratonjuoksu edessä on moottoripyöriä ja autoja. Täytyy lukea sitä, että ei ole liian lähellä. Halutaan lähikuvaan, mutta se voi sitten näin voi käydä. Joo. Ja sitten jos tuossa olisi mennyt suksi tai sauva. Sauvan ehkä saa helpommin sieltä, mutta suksi niin kuin. Ja nyt sitten ei tietenkään sitä kohtaa kuvata, miten Sundby siinä tuossa vaiheessa niin kuin jätetään se kuva sitten antamatta. Kyllä. Niin, juuri. Joo, nyt kun me halutaan nähdä sitä.